Hei siellä musiikin ystävä, onko playlistisi taas täynnä samoja vanhoja biisejä? Fuck Nice pelastaa päiväsi. Spotifyssa ja muissakin palveluissa. Eka kalja on paras kalja. Koska eihän kukaan ole koskaan kuullut biisiä juomisen iloista. Tämä Italo Electro on täydellinen soundtrack elämäsi draamalle. Eka kalja ja kukaan ei yksin. Joulu ja kalja, yhdistelmä, joka ei ikinä petä. Koska joskus tarvitsemme jotain todella hienovaraista. Tämä a cappella-kappale on kuin runo, jos runot olisivat tehty oluesta. Fuck Nice, eka kalja